Lottu päähän, mitä Isänä oot käynyt Jari nytten tässä. No niin. Kerro nyt. Ota ryhdistäyt. Ei puhuta siitä. Mistä oot Nyt tulossa? loppu tää homma. Niin, otetaan nyt jämyistä. No niin. No niin, mikä tää meininki? Lähdekö nää syömään pizzat? Niin, mitäs Mikko mieltä? Älä käy päälle. Älä käy päälle. Eikä pizzat vuoiksi. Eikä. Niin, sulla on Se on hinkka, tuossa itse. Hinkka itse loppaa. Tajarin takki. Ei. Isänakkaset. Mitä? Jäähallin vieressä. Pyörä. Harva. Mistä? Ihan se meni hieman sanoin päissä.